Olen nyt onnistunut kirjoittamaan Hello-tekstin tähän OLED-näyttöön. Mutta miten ymmärsin kirjoittaa kaikki nämä rivit? Kun teen näitä ohjelmointeja, niin lähden aina näistä esimerkkeistä. Eli Arduinossa on itsessään erilaisia esimerkkejä, ja jokaisen kirjaston mukana, siis kun käytän näyttöjä ja erilaisia antureita, niin seuraa esimerkkisketsejä. Ja tässä ohjelmoinnissa onkin hyvin keskeistä, että oppii tulkitsemaan ja muokkaamaan juuri näitä. Esimerkiksi tässä esimerkkisketsissä tarvitaan näitä kahta kommunikointiin Arduinon ja OLED-näytön välillä. Kolmas taas tarvitaan grafiikkaa varten. Eli kun tässä sketsissä kirjoitetaan viivoja ja ympyröitä, niin tämä on juuri sitä varten. Ja Adafruit, sillä otetaan yhteyttä ja luodaan se yhteys Arduinon ja OLEDin välillä. Ja etsitään nyt se kohta, missä on käytetty tekstiä. Eli tässä määritellään ensin tekstin koko, väri, siinä tapauksessa, että käytössä on monivärinen näyttö. Ja valitaan kursorin paikka, eli se kohta ja pikseli paikka, missä kirjoitetaan teksti, joka määritellään tässä. Ja lopuksi, mikä on hyvin tärkeää, on tämä display.display, jolla lähetetään nämä määritelmät näytölle. Ja kun halutaan tyhjentää, niin käytetään display, clear display. Eli tässä esimerkkisketsissäni olen kopioinut nämä tarpeelliset palat. Olen jättänyt kommentoinnit pois. Jos jokin asia ei toimi, niin sitten pitää kokeilla, olinko poistanut liikaa tai onko tässä jotain muuta kummallista. Koska tässä on silmukka, aloitan tyhjentämällä näytön. Sen jälkeen tekstin koko 1, kursorin paikka 0 ja hello, ja lähetetään se näytölle ja odotetaan pari sekuntia. Kopioin tekstin ja liitän sen tänne alaspäin ja kirjoitan e-forum ja sijoitetaan se vähän alemmas ja lähetetään se näytölle. Näyttö vilkkuu, mutta mitään ei tapahdu, koska unohdin sen tärkeimmän osan tästä, eli display.display. Ja kokeillaan taas uudestaan. Ja e-forum siellä välähtää, mutta nyt minulla taas ei ole mitään taukoa, joten luodaan tauko siihen ja yritetään uudestaan. Ja nyt teksti on siellä, mutta suurennetaan ja nostetaan ja siirretään hiukan oikealle. Nyt näyttää ihan hyvältä. Meillä on pieni mainostaulu, tosin hyvin pieni.